Seinäjoella kaiken toiminnan tavoitteena on hyvinvoinnin ja terveyden laaja-alainen edistäminen. Kaupungissa pidetään huolta, että eri toimialat tekevät tiivistä yhteistyötä, asukkaat osallistetaan ja vapaaehtoiset ovat mukana toiminnassa. Samalla Seinäjoki lyö kättä alueen muiden kuntien kanssa järjestäen tapahtumia ja kehittäen liikuntapaikkoja. Seinäjoen erityisvahvuuksia ovat matalan kynnyksen toiminta, laaja vapaaehtoisten tukeminen sekä liikuntatoimen rooli kaupunkiympäristön rakentamisessa.